Olis se voinut mennä pahemminkin. Mikä voi mennä pahemmin kuin toi? Okei. Herra taksimies. Mitäs esimerkiksi sulle on tapahtunut pahempaa kuin tolle? Haluatteko te, että mä kerron? Kyllä. No, onks teillä lapsia? Minulla on poika. Minulla on tyttö. Ja mä oon erittäin ylpeä siitä, että mulla on poika eikä tyttö. Jos sä oot idiootti, tyttö on paljon parempi. Silloin ei ainakaan poikaa, josta vois kasvaa samanlainen kuin sä. Ja sun tapauksessa sillä on jotain merkitystä. Ja sun vielä tapauksessa ei ole kohta enää millään hei, merkitystä. Hei! Lopettakaa! Vai haluatte sitten nuija tosiaan käve? No mitenkäs se hirveä tarina, joka sun piti kertoa meille? Mä oon naimisissa. Se on hirveetä, jää. Kova juttu. Vaimo ja minä, me tehdään kovasti töitä. Vaimo tekee yhtä työtä ja mä teen kahta työtä. Me on säästetty rahaa, että me voitais perustaa perhe. Tyttö tai poika. Vuoden verran me on tehty töitä, että me saatais lapsi. Se on hyvä duuni, jos sen sattuu saamaan. Pian nyt turpaiskin, niin se kertoo loppuun. Onks toi sun muihin? On. Eija. No, joka tapauksessa. Vähän ajan kuluttua se tuli raskaaksi. Me oltiin onnellisia. Vaimo, vatsa, kasvo ja kasvo. Sitten kuudennella kuukaudella se alkoi voida huonosti. Joten mä vein sen sairaalaan. Ja nopeasti. No, oliko se kunnossa? No mä vein sen sairaalaan ja ne otti sen heti sisään. Mä olin huolissani. Mä odotin ja tunnit kulu. Lopulta lääkäri tuli ja sanoi, että Eija on saanut lapsen. Ja että se oli kunnossa ja lapsi, pieni tyttö, oli elossa. Mä olin niin onnellinen, että mä melkein räjähdin. Pikku tyttö. Joo. Mut lääkäri oli tosi huolissaan. Se sanoi, että lapsi oli etuajassa. Ja että se oli toistaiseksi okei, mutta että se oli hengityskoneessa. Ja sit se sanoi, että tuskin olisi mitään mahdollisuutta, että se jäisi eloon. Mitä sitten tapahtui? No seuraavana päivänä mä toin vaimon kotiin sairaalasta. Mut se lapsen piti jäädä sinne hengityskoneeseen. Teidän olisi pitänyt nähdä se. Niin pieni ja täydellinen. Pienet kädet, pienet jalat. Se oli kuin pieni ryppyinen maapähkinä. Mut lääkäri ei antanut kovin paljon toivoa. Se sanoi, että se ei eläisi viikkoa kauempaa, meidän pieni tyttö. Ja Eija pelkäs niin, että se meinasi tulla hulluksi. Niin mä tein päätöksen. Mä päätin, että mä en rakastaisi tätä pientä pikkuruista lasta. Jos se kerran kuolisi, mun täytyisi pysyä kovana. Mä en kestäisi sitä tuskaa, minkä tämän lapsen menettäminen saisi aikaa. Niin mä päätin tappaa mun rakkauden. Sitten meni viikko ja vauva oli yhä elossa. Sitten meni toinen viikko ja vähän kolmatta. Ja täyden kolmen viikon kuluttua se lapsi oli vielä elossa. Eikä lääkäri antanut vieläkään mitään toivoa. Se alkoi suututtaa mua. Mä istuin hereillä keittiössä koko yön ja vaimo valvoi makuuhuoneessa. Siinä mä istuin, just ennen sarastusta. Silloin oli ulkona just tällainen valo kuin nyt. Eija tuli mun luo ja sanoi, että mä oon tehnyt virheen. Mä tajusin, että näin on. Jos se lapsi kerran aikoi selviytyä, se tarvitsisi kaiken mun rakkautta. Voimakkaimman mahdollisen rakkauden. Se oli helpotus.
Mä tunsin, miten mun rakkaus sitä lasta kohtaan tulvi jokaisesta mun arvottoman ruumiin huokosesta. Mä tunsin itteni onnelliseksi ja kirkkaaksi. Se pieni pähkinä oli meidän lapsi. Me itkettiin onnesta ja rakkaudesta. Me yritettiin syödä aamiaista, mutta ei pystytty. Sitten me ajettiin sairaalaan. Me haluttiin, että se lapsi tuntisi meidän rakkauden koko voiman. Kun me tultiin sairaalaan, lääkäri oli meitä vastassa. Sen kasvot oli hyvin vakavat. He veti meidät syrjään ja kertoi, että just pari tuntia aikaisemmin, just ennen auringon nousua, se vauva oli kuollut. Että ei ollut enää mitään tehtävissä. Oli liian myöhäistä. Voi vittu. Hei. Älä välitä. Sä voit varmaan saada sun vaimokas toisen lapsen. Niin varmaan voidaan joskus. Tosi surullinen tarina. Sä oot hyvä jätkä, Mika. Aki, sä oot täys paska. En tunne elämä niin hirveetä ookaan. Vitun piipittää ja piipittää saatana pikkuasioista. Joo, kun toisilla ihmisillä on oikeita huolia ja murheita. Sä oot ihan oikeassa, Mika. Sä oot hieno mies. Hei. Mä oon kohta aivan perillä. Käänny tosta seuraavasta oikealle ja sit vasemmalle. Se on meidän katu. Entäs toi teidän kaveri? Onko se nyt kunnossa? Paskat siitä. Älä siitä väliä. Entäs se vaimo ja iso veitsi? Mikä veitsi? Vitut siinä. Kyllä se änkee itsensä jommankumman meidän himaan tai johonkin, jos se pääsee omaan kotiinsa. Siipi mikä siipi. Älä välit. Kyllä kaikki vielä selviää. Joo. Vie terveisiä Eijolle. Vaimolles. Joo, vie paljon terveisiä multa kanssa. Hei, hengen teitä, ilosta.
Hei. Aki. Herää, hei, Aki. Kuka vittu sä oot? Missä vitussa mä oon? Sä oot yhdessä vitun taksissa, vitun lähellä kotias ja sä oot mulle tän vitun kyydin velkaa. Mä tiedän. Joo. Mikä ei oo ilmaista. Kiitos. Oot sä kunnossa? Tiedät sä varmaan, missä sä oot? Joo. Helsinki. Huomenta, Aki.